Hei taas, hyvät ystäväni, ja lämpimät terveiset täältä napapiiriltä ja Rovaniemeltä. Joulua on vietetty jo hyvän aikaa, ja oma aattoiltani ja joulupäivä sujuivat mahtavasti. Joulu on minulle kiireistä aikaa, mutta se on myös vuoden parasta aikaa. Hienoimpia asioita joulussa on, kun saan tavata ystäviäni ympäri maailmaa, kun näin onnellisia lapsia ja kun joulun satu ja hyvä tahto valtaa meidän kaikkien mielet. Aattoiltana meille sattui melkoinen kommellus. Se oli siinä jonkin matkaa niiden upeiden revontulien jälkeen. Olimme matkalla jossain Siperian yläpuolella kohti Japania, kun alkoi sataa lunta. Lunta tuli enemmän ja enemmän. Sää muuttui lumimyrskyksi. Yksi poroistamme halusi kääntyä tuiskussa vasemmalle, toinen poroista oikealle ja Petteri halusi lentää koko lumimyrskyn yli. Niinpä ohjasin meidät takaisin maan pinnalle ja pidimme herkullisen kaakaotauon. Ja sitten lensimme Japaniin. Mutta nyt minun on kerättävä vielä voimia, sillä monissa maailmankolkissa joulu on vasta alkamassa. Esimerkiksi venäläiset lapset miettivät parasta aikaa, että ovatkohan he varmasti olleet tarpeeksi kilttejä minun tulla. Ja ovathan he. Tapaan heidät siis vasta tammikuussa. Ja teidän muiden luokse tulen käymään jälleen vuoden päästä. Mutta jos vuosi on liian pitkä aika odottaa, olette sydämellisesti tervetulleita vastavierailulle tänne kotikaupunkiini Rovaniemelle. Toivon teille kaikille oikein hyvää uutta vuotta.